No niin, nyt näkyy Janteri. Mitä äijä? Onko päivä pulkassa vai onko vielä hommia? No ei todellakaan pulkassa kaikkia hommia. Mun nimi on Vantte Lindevall ja mä oon ohjaaja. Mä oon elokuvakerronnan opettaja ja ehkä ennen kaikkea mä oon skeittari ja mä oon skeittivideojen tekijä. Ja mä oon ensimmäisen kerran käynyt Tampere Filmfestivaaleilla 2006. Mä olin silloin Lahden kansanopistossa elokuva-tv-linjalla ja se kuului osaa meidän opetukseen, että me saatiin koululta ihan noita lippuja ja me tultiin filkkareille seikkailemaan niin sanotusti. Ja... Oletko itse lähettänyt niinku mitä omaa projektia niinku tuohon kilpailuun ennen mukaan? Joo, parikin löytyy, eli toi mun Abhaasia. Dokumenttielokuva, mikä siis popularisoi skeittikulttuuria. Se ei ole varsinainen skeittielokuva niin kuin sisäisessä genressään, vaan se on sitä niin kuin dokumenttielokuva, jossa käsitellään niin kuin moraalia skeittauksen kautta. Ja tätä elokuvaa mä pyöritin festivaaleilla sitten niin Suomessa kuin ulkomailla. Mutta kävi tietenkin niin, että Tampere Filmfestivaalihan ei ottanut sitä ohjelmistoon, mutta Rakkautta ja Anarkiaa Filmifestivaali otti sen ohjelmistoon. Sitten mä mietin, että oliko tämä niinku skeittivideoiden kuvaaminen ja editointi sun niinku ponnahduslauta sit niinku muulle tuotannolle, vai oliko sulla jo taustaa niinku elokuva-alalta näin yleisesti? Tämä on tullut ihan puhtaasti skeittauksen puolelta, että mä olen eka aloittanut skeittaamaan ja sitten kun on nähnyt jotain skeittielokuvia ja on niin kuin oltu kavereiden kanssa silleen, kun meillä on ollut tiivis kaverisporukka skeittaamassa, niin että hei, tehdään skeittileffa, ja sitten mä oon lainannut mun Enolta VHS-videokameran ja katsoin sen läpi maailmaa. Mä olin, että vau, vitsi, pystyisiköhän tää tekemään joskus jotain. Suunnittelet sä aina päivää ennen tai ennen kuin alatte kuvaamaan sun niinku setin, vai onko se vähän sekä että? No se on sekä että. Aika usein se kyllä menee niin päin, että lähdetään tuonne jonnekin kaupungille pyörimään tai sitten kaupunkien ulkopuolille. On se sitten jalan potkutellen pyörällä tai autolla, kun se on semmoista niinku tavallaan omanlaista seikkailua. Ja sitten se siellä paikan päällä tavallaan vasta katsotaan, hei, että tohon voisi yrittää tota ja tota temppua ja hei, sen voisi kuvata tälleen ja tälleen. Liittyen tuohon Tampere Filmfestivaalin kuratointiin, että mitä sä oot tähän asti siinä tehnyt ja mitä tuut todennäköisesti tekemään sitten festareilla? No, mun perustyösarka on niin kuin päätöksessä, eli mun vastuulla oli näiden kolmen eri näytöksen elokuvien kerääminen, eli niiden kuratointi. Meillä ei ollut niin kuin tämmöistä avointa submissionia tänne ollenkaan, vaan tämä on kutsuvierasnäytös pelkästään. Itse käyttänyt omia kontaktejani, soitellut, lähetellyt maileja ihmisille ja kysynyt, hei, onko jotain uusia projekteja kenties, että haluaisin sulta ja sulta kautta, että kerrotko, että tiedätkö, että jos joku on tekemässä esimerkiksi just leffaa, että jos sitä saisi mukaan. Hei, kiitti sulle ja nähkäämme. Kiitos myös. Ilo, kunnia olla mukana tässä näin. Mahtavaa. Siistiä. Yes. Kuin, yes. Moi.